Tervetuloa Valonian puolestakin tähän Varsinais-Suomen tulevaisuus nyt tapahtumaan. Ja Valonia ehkä siinä suhteessa on tässä tilaisuudessa aktiivisesti myös mukana, että me ollaan aina koko meidän toimintakauden aikana jo vuodesta 1997 saakka Agenda- ja energiatoimiston historiassa niin pyritty lisäämään yhteistyötä sekä yritysten että kuntien välillä, kuntien keskenään sekä kuntien sisällä, yritysten sisällä, ja se on meidän tämänkin päivän tavoitteena. Jotta Varsinais-Suomi saadaan nousuun, niin se vaatii meitä kaikkia, ja tämä vaatii osallistumista, se vaatii osallistumista myös tähän päivään. Mä huomaan, että ilmeisesti tuolla tapahtuu tuo viestiseinällä, kun koko ajan ihmisten päät kääntyy tonne suuntaan. Se on ihan kiva, hienoa, että olette aloittaneet hyvin tämän osallistumisen. Jatkakaa sitä, teillä on yksi tehtävä tälle päivälle. Meillä oli jännittävä tehtävä saada teidät kaikki tänne. Se on hienoa, että teitä on näin paljon täällä. Ja siellä jossain nettiyhteyksien päässä vielä lisääkin porukkaa. Ne, jotka on täällä, mulla on teille tärkeä tehtävä. Teidän tehtävänä on tänään löytää ja tutustua uusiin ihmisiin, verkostoitua. Ne, jotka tekee yrityspuolella töitä, haastaa niitä kuntia edustajia, julkisen puolen edustajia siihen, että ne toimenpiteet, jotka julkisen puolella tehdään, tukee sitä, mitä yritykset tekee. Ja toisaalta julkisen puolen edustajille on tehtävänä kysellä niiltä yrityksiltä, mitä voimme tehdä teidän kanssanne, teidän eteenne, jotta tämä asia menee eteenpäin. Eli tämmöinen evästys tälle päivälle. Tervetuloa.